No niin, nyt meillä on täällä semmoinen pieni tapahtuma päällä. Me maanpiaisen pesää niin tuhotaan, pannaan hiukan pensaa ja tulee ja katsotaan sitten mitä tapahtuu. Se on jossain tossa. Eilen sattui semmoinen actioni, että kehtasivat pientä lasta kolmeen eri kohtaan jalkaterä pistivät ja päätettiin sitten nyt näin yöllä niin tuhota se. Elikkä se on tossa noin. Pistä ihan sievästi sinne, ehkä ei huomaa. Noin, nyt te laitetaan. Sytytyspalo. Mä alan kaataa nyt. Nyt pannaan pensaa. Mä menen vähän kauemmas. No niin. Sitten sytytyspala. Nytten katsotaan, mistä niitä alkaa tulemaan. Niillä pitäisi olla ainakin yksi toinen reikä, jopa kolmas kuulemma, että niillä iho ainoastaan vain tuo yksi. Me olemme varustautuneet tosi hyvin. Meillä on kaikilla huivit ja lasit ja kuravaatteet, kaikki mahdolliset, ettei vaan käy huonosti ja saada ampparin pistoi. Se toinen reikä tossa. Tuossa on pieniä tolleen. Ei, kun siinä on se sytytyspala, se menet siihen. Jaa. Aika kivasti toi näkyy, toi tuli. Ei sinne varmaan tarvi laittaa enää sitä bensaa. Toivottavasti muovi nyt ei sulanut sen tielle. Ai niin se... Mä näen, siinä nyt on muovi tolleen. Mut kyllähän sitä pakko. No aika petollisia noi maa-ampiaisten, noi pesät. Tai ne ampiaiset. Älä silleen suoraan mene siihen. Mennättekö te laittaa lisää bensaa vai? Mikä? Suppilopalo. Ettei se polttaa sen pois, ettei se pala umpeen. Aivan. Se on ihan älä nyt kovin paljon kuitenkaan, että käykö juhannuksen. Että... Pelaaminen tapahtuu mukavan tapaan. Näettekö se, tuleeko niitä ampiaisia jostain toisesta reiästä? Vai oliko se mihin te laitoitte sen kive? Ainut pitäisikö reikä. Pitäisikö ottaa siinä kivenkin kohdalla? Pitäisikö siitä ottaa se pois ja sitten katsoa tapahtuuko se tai... Katsoa sen kiven tälle sitten. Ai niin, tuonne sinne se vara uloskäynti tai sisäänkäynti, mikä niillä onkin vai? Aika hyvin... Oho, no niin. Kun se lähtee, se lähtee. Ei mitään armoa. Kyllä siellä varmaan niitä oli muutama. Ehkä 100. Seurakkaa nyt, jos niitä alkaa tulemaan jostain muualta. Ei ainakaan kuulu. Niin. Ihan turhaa laitettiin näin raskas varustus. Joo. Mieluummin näin, että ei olisi ollut ilmaa ja sitten niitä olisikin tullut. Niin. Se on ihan tosi. Tietystikin. Kyllä ne voi olla aika vaarallisia, jos niitä useampi ampiainen kerkee pistämään. No niin. Kauan se jaksaa palaa, mutta kyllä siellä varmaan on sitten jotain, mikä palaa. Mikä on
tuommoista herkästi palaavaa, mitä siellä voisi olla? Pensaa. No ei, mutta eihän se pensa niin kauan aikaa palaa, kuitenkaan sitä niin paljon sinne laitettu. Aika kauan aikaa nekin palaavat. Joo. Se palaa siinä kolon vieressä. Ja... Ai se toi, niin kuin se toi tuli vai? Heitetäänkö taas se toisen reijän ympärille? Ai pensaa vai? Niin, sen kiven päälle. Ai mikä siellä on vai? Niin. Se on siis se sun selän takana. Niin. Mut en mä usko... On. Jos sieltä alkaa tulemaan nytten tuota... En mitä me tiedä, että siirretään sitä kiveä ainakaan alkuun. Voidaan nostaa se kivi ja kaataa vaan saman tien sinne, niin vittuksi ne lähtee sieltä. Niin. Sä voit hoitaa sen, mä sytytän tämän alapäällä niin. Joo, mutta älä nyt vielä. Tuohan niin nopeasti. Näittekö, että sinne meni sinne tuota, tuolla, missä tuo kivi on, niin että sinne meni tuota... Siinä on joku reikä, se on aika lähellä, että voisi olla, että se on siinä, jos niillä on joku... Kun mun mielestä ne oli tässä, tällä puolella jossain silloin päivällä. Nytten, katsotaas, jos sieltä tulla tupsahtaa. Näenköhän mä? Sä kuulet. Mä kuulen sen. Niin, okay. Sä kuulet sen. Okei, okay, no sytytään vaan valmiiksi, että se kuitenkin palaa koko ajan se paska. Joo, no niin. Joo, joo. No niin. Ei. Fuck. Nyt vähän epäonnistu. Voi voiko se sammua? Ei sieltä näytä tulevan mitään. Se voi olla, että tuota, se ei ole edes. Ei sieltä tule edes savua tai mitään. Mutta... Mikä siinä on? Ai siinä on kivi. Mä tein, mikä siinä on se? Joo, mutta eiköhän ne kuollut. Varoiksi vaan, että jos niillä oli toinen. Niin, niin kyllä niillä kuulemma on ainakin yksi, jos ei kaksi pää ton sisäänkäynnin lisäksi. Mut mun mielestä tässä, niin tämän, minkä te ekaksi sytytitte, niin sen... Niin tuossa oikealla puolella, niin mun mielestä siinä pörräs niitä päivällä. Mutta mä oon nyt ihan varma tietystikään. Mä uskon, että sieltä on mitään ulos tulee. Niin. Aika kivasti näkyy. Voi voi. No sano muuta. Jos niistä pääsis nyt näin. Kuka tää jääpi sitten kipinäksi tätä? Ai mennä, että kahdetaan läpi jo lisää. Vai? Niin. Vai luovutetaanko jo? Voisiko ne jo? Tämä on jo voitettu. Onko tää voitettu matsi? Pitäisikö lopettaa striimaaminen kanssa? Se täyttää. Että tässä näin. Tämmöistä näin kun tekee sitten illalla, kun ne on kotiutuneet ja pensaa ja tulee. Aika varma keino, että kovin moni selviää hengissä. Hyvää yötä!